Ja seuraavaksi vuorossa kierros, joka on ainakin finalistiemme mielestä kenties tuo kaikkein jännittävin kierros. Ja se on tietenkin upea uimapukukierros. Niin myös tuomaristo saa tarkan katsauksen kaikista finalisteistamme. Joten uimapukukierros alkakoon. Laura non c'è, è andata via. Laura non è più cosa mia. E te che sei qua e mi chiedi perché. L'amo se niente più mi dà. Mi manca da spezzare il fiato. Fa male e non lo sa. Che non mi è mai passata. Laura non c'è, capisco che è stupido cercarla in te. Io sto da schifo, credi e non lo vorrei. Stare con te e pensare a lei. Stasera voglio stare acceso. Andiamocene di là. A forza di pensare offuso. Se vuoi ci amiamo adesso. Se vuoi. Ja tässä kilpailijamme numerolla 1, Ruut Kangas. Ruut tulee Nakkilasta, ikää 20 vuotta ja tällä hetkellä hän opiskelee Vaasan ammattikorkeakoulussa taloushallinnon linjalla. Finalistimme numerolla 2, Susanna Kilpelännaho tulee Oulusta, ikää Susannalla 21 vuotta. Tällä hetkellä hän toimii toimistosihteerinä. Numerolla 3 kilpailee Minna Lehtinen. Minna on Porin tyttö ja ikä kertynyt 19 vuotta. Tällä hetkellä hän opiskelee urheilulukiossa tanssipuolella. Numerolla 4 kilpailee Melina Järvinen. Hän tulee täältä Suomen Turusta, ikää 23 vuotta ja hän toimii perushoitajana. Finalistimme numerolla 5, Jonna Kauppila. On kotoisin Kokkolasta, ikää Jonnalla 20 vuotta, mutta tällä hetkellä Jonna opiskelee kuitenkin täällä Turussa, Turun ammattikorkeakoulussa taloushallinnon linjalla. Numero 6 kilpailee Sirpa Välimäki ja Sirpahan on Stadin tyttö, eli Helsingistä. Helsingistä Sirpa on kotoisin, ikä hänellä 22 vuotta ja niin ikään hän opiskelee Vantaan ammattikorkeakoulussa taloushallintoa. Numerolla 7 on finalistimme Anna Eskola Turusta. Annalla ikää 21 vuotta ja Anna opiskelee Turun yliopistossa englantilaista filologiaa. Laura non c'è, è andata via. Laura non è più cosa mia. Numerolla 8 kilpailee Kati Nirkko. Kati tulee Ristiinasta, ikää hänellä 18 vuotta ja hän opiskelee tällä hetkellä Suomen nuoriso-opistossa matkailualaa. Laura non c'è, capisco che è stupido
Finalistimme numero 9, Marianne Kulve, tulee Tampereelta eli Mansen tyttöjä ja ikä hänellä 22 vuotta. Tällä hetkellä Marianne työskentelee painopinnan valmistajana. Ja näin finalistimme numerolla 10, Tuija Taivainen Helsingistä. Tuijalla ikää 21 vuotta ja hän opiskelee niin ikään ammattikorkeakoulussa taloushallintoa. Laura, dov'è? Mi manca sei, magari c'è un altro accanto a lei. Giuro non ci ho pensato mai che succedesse proprio a noi. Lei si muove dentro un altro abbraccio, su di un corpo che non è più il mio. E io così non ce la faccio. Se vuoi ci amiamo adesso, se vuoi. Difficile così, ma non so che cosa fare. Credo che sia logico, per quanto io provi a scappare. Ja tässä kaikki 10 kaunista finalistiamme ja upea uimapukukierros. Tämä on tuomaristolle varmasti yksi ratkaisevimmista kierroksista. Tässä kun saatu on ehkä kaikkein tarkimman vilkaisu.